Aiska on parhaillaan 2 silmin välissä ottanut pienet nokoset ja lähtee kohti kuolemaa tai voittamaan Sairusta. Tämä jakso on tehty saman tien seuraavan jakson perään. Ottakaa sitä kylmää juomista. Muistakaa, tässä videossa tapahtuu erittäin paljon ehkä kiroilua, jos Pokemon menehtyy. Älkää kuunnelko tai laittakaa se kuulokka pois, jos ette kestä huutamista. Aiska on varoittanut teitä. Olen varoittanut teitä, joten Arska tässä ja lähdetään. Haavella kunniaan! Niin kuin Oskistupen on tapa sanoa. Lainan hänen sanojaan. On aina mennyt jossain haasteessa mennyt huutamaan haavella kunniaan. Kyllä meidän haave on tulla Pokemon mestariksi. Mutta ei sentään nyt ainakaan ole nähty kylmään. Jos laitamme Dragonin kentän, niin on tyytyväinen kyllä. Memento! Mitä se laskee muuta? Atakki ja spesatakki. Joo, elikkä Memento. Se pistää mun atakin ja spesatakin paskaksi. Ja se uraa itseänsä samalla. Toivottavasti se uhraus ei ole kovin suuri. Koska mä en kestä atakki-troppeja, jos Earthquake ei tee paljon paskaakaan, tekee se kyllä. Tää oli ihan hyödytön hyökkäys, toi Memento. Se ei auttanut sua yhtään. Anna minun tehdä mitä haluan! En anna. Mitä täällä rakennuksessa tapahtuu, se on silti Team Galacticin. Onko? Mitä jos mä tuun tänne ja otan sen ittenne vaikka biletyskeskukseksi? Pelotan Morsa pelottelee teidät kuule housuistanne. Joo, pelottaa teidät housuistanne kuulee. Juoksette tonne alakerta itkemään Sairusta ja Sairus tulee tänne sit se itekin pelkää lähtevää. Lähtekää karkuun, lähtekää sen maat korjautumaan, mähän... Tää ratkottaa elämän tärkeitä asioita. Morsa taas pois, koska Sucker Punch ja Feint Attack voivat olla uhreja. Sieltä tuli Sucker Punch. Morsa 4-3. Voisiko oppia joskus jotain? Earthquake sviippaa kaikki alas. Se nyt oikein mitään sanottavaa, kun näähän vaan kuolee tästä näin. Mulla on ihan hiton kovaa nälkää. Joo. Mä en oo syönyt parin tuntia, mä oon herännyt tekemään näitä jaksoja. Mä oon herännyt tekee Fire Redia, sit mä oon herännyt tekee nää Platinumit. Kello 9 aamulla edelleen mä oon tehnyt näitä puolitoista tuntia. Ja pitäis meidän varmaan sitten kohta syömään ja lopettaa tää ja pistää vaan latautumaan. Teillä ei jotain muuta mennä ulos kaikki. Mehän on osaa muutakin kyse pelaamisesta. Hei, mistä tää muuten vie? Ja pois! Pelottaa. Tapahtuu toi huone on DSL pimeä, toi on valosta. Emulaattori usein aivan selkeästi. Proteiinia taskuun ja... Tässä on Maksiimi eliksiiri. Eliksiiriä. Kyllä me nyt näitä eliksiiriä löydetään. Niitä saa käyttää liiassa. Tuolla on Frustration TM. Oliko se Frustration TM? TM21 Frustration. Joo on. Se on Frustration. Mä en käy hakemassa sitä, koska en mä tuu tarvitsemaan sitä. No niin, hyvät katsojat, Sairus, se paskiainen.
että palkinnoksi me saadaan Master-pallo, johon me napataan se typerä Giratina. Sinä siis olet tullut, saat kuulla mun puheen. Kiitän. Salakuuntelija. Iso valhe se on. Tosiasia on, että minun tarkoitus on luoda uusi maailma. Eikä se on vaan minulle. Ei teille, ei niille mun alamaisille. Kuules, mun minionsit, ne on vaan välikappaleita. Mähän sinne menen, kuule. Tiedän miksi olet täällä. Minä tunnen sinussa. Haluat pelastaa Uksien, Mespritin ja Atselmin. Tällä kertaa mä sanon Utself, yes! Minä en tarvitse niitä. Enää. Mutta jos haluat ne... Sinä haluat ne omaa hyvyyttäsi pelastaa ne. Niin typerät tunteet. Aivan sama. Bla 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 bla. Turpaan tulee! Mä todella toivon, ettei mulle. Galactic Boss Cyrus toisen kerran. Sneasel. Mä muistin, että sä otti kolpatilla. Ei. Ice Punch. Se ei tee meille mitään. Ja me ollaan leveli heikompi vielä kaiken lisäksi. Ei voi mitään. No se ei ollut riitsi. Olenkohan mä odottanut sääntöjä? Onks mä hiilannut kesken matsi? En vissi ole. Crobat. Okei. Mietitään hetki pieni. Olihan meillä täällä meidän tykki. Face me. Ootko sulla nakottu ultrapallon? Kai mä sit sitä käytä. Tän kyky on Early Bird, eli se herää aikaisemmin unesta. Jotta me ei sitä unta varmaan ei oikein kaivata. Ajata tekee noin paljon lämmöä. Okei, toi on ongelma. Vähän isokin ongelma! Taas! Ei! Ei hittoo. Hiltas. Energiruutti. Näitä me käytettiin tuolla Eternan rakennuksessa Kikarevin kanssa viimeksi. Olisiko toi muuten tappanut meidät? Joo, oli. Olis. Nyt on pakko. Yes! Juuri silloin kun 11 HP:ta, silloin se herää konfuusista. Eikä tapaa yhdestä. Mitä? Hilostemesta ei onneksi pulaa tällä hetkellä. Eikä niitä ole paljon tarvittukaan. Hiiri pois. Ai jumalauta! Face me! Face me! Sä tulit joukkueeseen mukaan! 3 jaksoa sitten ja sä kuolit nyt! Oi jumalauta! Ei! Vesikani! Älä sä nyt kuole! Me saadaan hakea uusi tiimiläinen! Joka hieman nyt hituttaa vähän! Joo! Että minä olen vihainen! Oi, älä nyt vesikani! Hei, come on! Herää! Tällä kertaa et lyö itsesi kuin joku mikäkin idiootti! Ei! Älä nyt krittaa! Ei! Yes! Surfi osuu! Surfi! Ei! Ees tapaa! Jotain. Se varmaan käyttää full restoren. Mä epäilen. Joo, käyttää. Tästä tulee pitkä matsi, katsojat.
Laitoinkohan mä oikean iskun? Ja vielä mennään Poisoniin. Jes, Confusta pois ja Blizzard osuu! Lähtisikö yhdestä, please? Ei lähtenyt. Pistetään uusi kehää. Vesikanin kosto! Face Mean puolesta! Surumusiikkia nyt jaksa laittaa kesken selostuksen, koska se näyttää tyhmältä. Ja jätetään nyt pois. Kun jo Assi takaa kerran niitä pyysin jo, että ei laitettais Honchcrow. Miettiläis Raccoon. Come on, kaveri. Toi on vaan Honchcrow, Ei mitään muuta. Viimeinen Pokemonini. No shit, Sherlock. Ai. Me ollaan nyt kusessa. Mitä me nyt tehdään? Minkä mä laitan muuten kentään? Luksi! Kyllä sä tommosen yhden Drillbeckin pysty tankkaamaan, please! Peukut pystyyn! Luksi! Kestä se! Yes! Luksi on paras! Kyllä tää hoituu tästä vielä. Yksi kuolema, mutta ei oteta enempää. Ei tankata enempää lämää. Kun toi osaa olla semmonen mulkku, kuulkaa. Mua nyt vähän hävettää. Nightshade. Paljon se tekee? Ihan vitusti. Tee nyt se yksi feint attack tai jotain vastaavaa, mut meidän puolesta et kyllä enää tee mitään. Sillä sä kuolit. Me ollaan vielä hengissä, kaverit. Me ei hävitty tätä matsia, mutta me menetettiin Face Me. Voi jumalauta. Yksinkertaisesti. Enquare. Vaan helvetten! Pysytään nyt siellä Suomen puolella vaan nyt, Arska. Mestaripallo handuu ja ottaa se Giratina siihen, kun mä en jaksa tapella sitä vastaan. Siinä kuolee porukkaa enemmän. Siellä on Shadow Force, Ominoswitch, Agent Power ja Draconclaw. Ei mä voi pärjätä semmoista vastaan. Jos kerran haluat, vapauta ne Värnevartijat. Minä menen Mount Coroneille toteuttamaan suunnitelmaa. Ja me mennään hiilaamaan eräs tyyppi. Mihin suuntaan mä oon menossa? Etelläkin on vietävä nälkä ja ihan vittuutunut olo, kun Face Me kuoli. Kuka meillä on muuten myrkytetty? Ihan henkihievereissä kaikki, paitsi Morso ja Mies. Mä en ois ottanut sitä riskiä, että ne kaikki ois kuollut. Joo, elikkä me ei nyt siis kosketa Face Meihin ollenkaan tässä matsissa, vaikka se nyt on hiilattu. Sieltä tulee nyt se Saturni, niin joo, pidetään tää järjestys edelleen. Mut oikeesti, Face Me! Tulokas menehtyy jo. Tosi noloa meiltä. Tosi nolo suoritus meiltä. Lavender Townin spesiaalissa käytetty musiikki. Tosi pelottava ja karmiva musiikki. Mitä nos koel labrosööli? Mitä nos putkissa on? Mitä me olemme tehneet? Täällä on Mesprit. Uxia itself. Mitä te ootte tehnyt? Sinä tulit tänne asti pelastamaan Pokemonit. Miksi hän päästäisi lapsen tänne?
Me Team Galactic otamme kaiken mitä tarvitsemme. Anna minun tervetuloa. Minä toivotan sinut tervetulleeksi sun häviöösi. Lisää sanoja. Arvon komentaja. Maksetaan kalavelkoja. Sen pitää alkaa tällä. Älä nyt lyö ittees, please. Sulla on ihan helvetinmoinen atakki. Ja sitten tulee myrkytys ja sit me lyödään itsemme taas. Näin se menee. Yksinkertaisesti. Konfuusi. Mä vittu vihaan sitä! Mutta vesikania se ei pysäytä. Ahaa, vesikani väistää. Ja osuu Blizzardilla. Vesikani, mä en halua menettää sua. Sä oot meidän uusi tykki. Tykki tyttö, tykki nainen, mikä olet, kun sä oot kani, niin sä voit olla nainenkin sitten. Bronzor. Mä annetaan meidän tiimikomentaa 46-tasoisen Blazing vetää spiidas koko salin läpi. Hänen ei tarvitse gridata paljon. For Blast. Sä olisit varmaan laittanut meille extrasensorit ja confusereit. Ja impressonit, et me ei oltais tehty mitään. Toxic Rogue. Anti-ship. Toxic Rogue on Dragoonia nopeampi, selvä. Herra jestas, mikä lämää. Reismi olisi tappanut ton yhdestä. Tai se olisi käyttänyt ton Exissorin, niin se olisi tappanut sen. Se oli viimeinen kerta, kun me tavataan Saturn. Olet kova lapsi. Joo, mä olen aika kokenut Pokemonissa. 4 vuotta pelannut jo Pokemonia. Siis mä aloitin Pokemonin pelasin 13-vuotiaana. Uskokaa tai älkää. Viimeksi varmaan 10 vuotta pelasin Redia ja sit sen jälkeen 3 vuotta piti taukoa ja sit palasin takaisin Pokemonin maailmaan, koska kaverit pakotti. Tai no ei pakottanut, ne vaan suostutti mun takaisin siihen, kun hyvä. Sitten ne näytti mulle kuinka siistiä se on. Heidän ansiosta mä oon tehnyt näitä. Heidän ansiosta mä oon joutunut tähän maailmaan. Mä oon kiittää heitä siitä. Astaka oli yksi heistä. Me mennään vapauttamaan toverimme ja sitten lähdemme kohti Mount Coronettia vähitellen. Ja tarkistan yhden asian hetki pieni. Tää on täällä boksilla. Vapautetaan täältä yksi kaveri, joka saapui joukkueeseemme jaksossa 27. 26 lopussa tuli jo mukaan ja oli 4 jaksoa mukana. Kiitos Face Me. Sinä olit tiimissämme 9. kuollut Pokemon. Elikkä 9 kuolemaa ja kukas täältä mukaan sitten pamahtaa sen... Mikä sen robotin leveli oli? Mä tarkistan nyt senkin. Se on 4 level, 22 rare saa antaa, elikkä... Sillä päästään jo 50 levelille viimeistään jo, että kukas täältä otetaan mukaan ja...
Arpa osuu. Se voisi olla poika, koska tyttöjä on liikaa, eli täältä poikien joukosta, poikien kastista. Terve vaan pojat. Nostetaan se tuonne poikien seuraan. Kriketti. Ei. Nostetaan nämä miehet tänne ylös, niin päästään heistäkin. Tai siis, no järjestetään boksi nyt hieman, sit lähdetään menee täältä. Vähitellen. Rippi Surso, se nyt ei viimein tule. Ellei kuolemia tule, hemmetti soippo nyt 100 kappaletta. Silloin me hävittäis, jos tulee blackoutti. Ja Tannebaum on mies, joten jos tarvitsee tehdä seppot sulaittaa sitten tänne. Elikkä täällä on pojat, elikkä Tannebaum, Hakaneru, Kumakor, Repesos, Roseman, Ivikissa, Karl, Manu, Kulkunen, Liukasmies, Mover, Chester, Bouncer, Hieno Helma, Polttaja ja Ape. Joku semmonen... Meillä on tuli Pokemon jo, mutta niin... Meidän tiimiin pomahtaa täältä Roseman. Grass-tyyppiä. No niin. Siitä mukaan ja... Oho, unohtui yksi juttu. Riippii Sorsa nostetaan tohon ja... Tannebaum tohon noin ja... Seppotsu vielä täältä boksella tohon noin. Noin. Mä en tiedä miksi mä oon tosi munaa tohon, en mä tiedä. 19 minuuttia jakso on pyörinyt ja... Tai no 20 tai 21 minuuttia saa. En tiedä kuinka paljon. Eli 22 Rare Candy saa antaa. Eli tää kehittyy level 4-2. Jos sä haluat pelaa Grass Whistlein, eli se on 55 Akkurasyn Grass-tyypin hyökkäys, joka nukuttaa vastustajan. Mä en tiedä missä on keksitty, kun Sleep Powderkin on jo Spore. Mutta hyvä, että jos keksivät, niin ihan sama. Voi olla semmosia. Ja lisää leveleitä Giga Drain tietenkin, koska kaivataan ja Mega Drain, koska se ei tekee mitään. Sitten pitää opettaa vielä TM:iä, niin sekin on kivaa. Toxic Spikes. No vaikka. En mä nyt keksi niin mitään virallisesti, mutta ne vois olla vielä hyödyllisiä. Mä en ruota tuolla Grass Whistleen, niin laitetaan se pois se Toxic Spikes. Roseman, Dragon Blaze, Vesikoni, Morso ja Luxi. Tiimi Näsenit. Mä sanoin, että joku kuolema lähestyy ja Face Mean kannalle se sitten osuu. Vaikka hän oli jo uhkannut kuolemaa usein kertaa. Lisää karkkeja vaan, vaikkei toi saa paljon yhtään mitään tästä. Ingrain. Ei viitsi, on parempi. Mitä? Pois se. Rare on liikaa meillä, että nyt on varaa sitten jonkun kuolla taas joskus, mutta ei mielellään nyt, koska nyt on jotain tärkeitä hetkiä pelissä. Mennään nimittäin tonne Toxic. No. Meillä on Toxic Spikes, niin ei me kaivata semmoista. Ei Toxic. Toxic Spikes on ihan hyvä. Ne voi saada useampa, niin ei tarvitse kuluttaa. Ei tarvitse menettää vuoroa, kun laittaa vaan kerran sinne, niin se siitä. Ja vielä 3 karkkia. Siitä tulee Petal Dance ja se pistetään ton Magical Leafin päälle. Koska me tarvitaan Leech Seed ja
katokseksi paikset vielä mukaan. Roseman. Ruusumies. Ja annetaan viimeinen karkkia siitä. Olisiko meillä Shiny Stone tässä lähellä? On. Ja siitä niin. Ja näin saamme uuden tiimijäsenen Roseman, joka kehittyy Hemantien Rosereidiksi. Mä oon Rosereidia käyttänyt elämäni aikana 3. DS:llä, toisessa kerran kun vedin Platinumiin Monograss-juoksussa ja nyt tässä. Katsotaan statsit, minkälaisessa vedossa tää kaveri on. Adamat Nature. Ei jumaliste. No, ei se voi mitään, ei voi mitään. Tää on Nuzlocke ja kaikillakin on ihan paskat abilityt. Katsotaan, kenellä on luonne. Paska, Nautical, Mild. Mä tykkään enemmän fyysistäkin. Kaikillakin on joskus ollut vähän paskemmatkin abilityt mun tiimissä, mutta sillä ei voi mitään yksinkertaisesti. Lähdetään nyt sinne. Itse asiassa mennään vasta seuraavassa jaksossa, joo. Seuraavalla kerralla mennään Coronet-vuorelle. Se on morjens, muistakaa tykätä ja tilatkaa kanavaa, että saatte lisää videoita. Muistakaa myöskin tilata Phoenixta töissä, jotta me saadaan motivaatio tehdä nopeammin ne Minecraft-videot sinne, niin kiitos vaan. Ja muistakaa käydä vastaamassa kysymykseen, jos olette aktiivisia kommentoijia tai aktiivisia seuraajia minun kanavalla, niin siitä vaan sitten ja se ensi kertaan morjens.